Mä en nyt kerkeä, mummi. Sähän tulet. Otatko keksiä? No, en mä tarvi. Sähän otat. No sä et. Mitä näis on? Siinä on vähän sieniä ja kastematoja ja multaa ja vähän kaikkea sellaista. Okei. Tää on kyllä vastu miltään. Joo. No, otatko vielä mehua? En mä tän oikeesti nyt lähtee. Ei, vaan sä nyt otat vielä sitä mehua. On kuuma päivä, pitää juoda. No. Et tässä on makuu. Äläs kuule nytten. Alas, siinä on mummin hienolla reseptillä tehty juoma. Joo, nimeltään mauton paska. Se oli vaan huomenta Lotta. Ei!